Moi! Tässä on taas vähän tämän päivän satoa. Käytiin vaihtamassa palovarottimia. Uusittiin ja nämä on niitä vanhoja mitä otettiin pois. Niin se oli muun muassa vuodelta 84. Anteeksi, 87 vuodelta on tää palovarotin. Niin ei kyllä todennäköisesti toimi. Että mä ajattelin, mulla on tässä tommonen testikaasu, niin voitaisiin mielenkiinnosta testata, että miten nämä reagoi siihen. Niin tehdään tämmöistä testiä. Joo, vedetään nyt tästä vähän testikaasua sitten. Ei ole kyllä minkäännäköistä eloa. Joo, muistakaa, että palovarottimen elinkaari on se 10 vuotta. Eli 10 vuoden välein pitäisi uusia koko varotin ja se on halpa henkivakuutus silloin kun se toimii. Jos se ei toimi, niin eihän sillä tee sitten yhtään mitään.